Minä olen Krista Wedman. Asun Nurmijärvellä 2 koululaiseni kanssa. Olen ollut pappi 17 vuoden ajan ja siitä 13 vuoden ajan olin töissä Keravalla. Aloitin työt Vihdin seurakunnassa viime vuoden heinäkuussa. Reilun vuoden aikana olen kiintynyt Vihdin seurakuntaan, kotiutunut työyhteisöön, tutustunut ihmisiin, koko Vihdin alueeseen, Nummelaan. Vihdissä olen nähnyt yhteisöllisyyden merkityksen ja tulevaisuudessa se merkitys kasvaa, kun kuljemme poispäin yksilökeskeisestä kulttuurista. Yhdessä voimme kohdata elämän vaikeudet, taloudelliset haasteet, ilmastonmuutoksen ja luontokadon uhkan ja oppia toisiltamme ja tukea toisiamme. Seurakunta on turvapaikka kaikenlaisille ihmisille ja yhdessä pyrimme vaikuttamaan myös ympäröivään yhteiskuntaan. Pitämällä esillä meille tärkeitä arvoja, kuten toisista huolenpitämistä, vastuuta ympäristöstä, kaikkein heikoimmassa asemassa olevien puolustamista ja ihmisen kaipausta Jumalan puoleen. Jumalan, joka on mukana elämämme kaikenlaisissa hetkissä, siunaten ja varjellen.